28. päivä, niin kuin sen jälkeen ihmiset soitti kaiken aikaa, yritti saada eri tavoin yhteyksiä. Kellään meillä toimijoilla ei ollut siihen hyvää systeemiä. Tehtiin paljon yhteistyötä ulkoministeriön, poliisin, Punaisen Ristin välillä näissä asioissa, mutta oli se aika kaoottista. Valtioneuvoston puolelta oltiin yhteydessä silloin aamuyöstä oikeastaan Tapanin päivän jälkeisenä päivänä. Silloin mä sain soiton, että mun pitäisi mennä valmiuspäällikkökokoukseen, jossa ministeriöiden edustajat kokoontuu miettimään, että miten toimittaisiin. Koska mä olin kotona ja kaukana, niin mä sanoin heti, että en voi tulla sinne, mutta hoidan jonkun meiltä. Ja silloin Laiho Hannu-Pekka sitten meni. Se oli lopulta meidän kannalta hyvä työnjako niin, että mä pystyin keskittymään siihen operatiiviseen johtamiseen ja siihen, että me saadaan ne resurssit liikkeelle. Ja Hannu-Pekka taas oli niin kuin tämmöinen tiedon keruun ja tiedon välittämisen väylä siinä näissä koordinaatiokokouksissa. Näiden puhelinyhteyksien vuoksi niin mä hyppäsin niin kuin sen kokonaisuuden koordinoinnin välillä ja yksittäisten ihmisten hädän välillä. Niin siinä ehkä kehittyikin sitten just se, että mä käytin sen ihmisten antaman tiedon siihen operaation johtamiseen. Ja sen puhelun aikana heidän kanssaan mä pyrin vastaamaan ja niin kuin olen läsnä vastaamaan ja sanomaan, mitä me voidaan tehdä ja mitä ei. Mutta sitten sen jälkeen se niin kuin siirtyi mulle tiedoksi. Valmiuspäällikkökokouksesta sitten pelastusylijohtaja Partanen soitti ja Pentti sanoi, että on mietitty sitä, että Suomesta lähetettäisiin sinne auttajia, jotka menisivät auttamaan juuri suomalaisten kokoamisessa. Ja me pantiin hälytys liikkeelle niin kuin me pannaan näihin nopeisiin lähtöihin. Se oli aika lailla selvä alusta asti, että me ei tähdätäkään minkäänlaiseen niin kuin normaaliin tämmöiseen sairaalatyöskentelyyn tai muuhun, vaan piti niin kuin improvisoida tätä, että miten me tämmöisessä laaja-alaisessa onnettomuudessa toimitaan vieraalla maalla. Tämä Thaimaa ei nyt mennyt kyllä ihan oppikirjojen mukaan. Et siinä tämä huoli suomalaisista oli sellainen, että kyllä mä ainakin tunnustan unohtaneeni meidän hyvät toimintatavat. Ja oltiin menossa lentokentälle ja kaikkea ennen kuin mun tuli edes mieleeni, että nyt pitäisi informoida Thaimaan Punaista Ristiä ja Kansainvälistä Punaista Ristiä. Ja kyllähän semmoinen informaatio sitten meni, mutta siis ei siinä mitään lupia tullut eikä pyydettykään. Me vaan kerrottiin, että me ollaan menossa. Voi sanoa, että ei kaikki varmaan ollut ihan lakikirjankaan mukaisia. Oli se laki sitten Suomessa tai Thaimaassa. Meillä oli useita semmoisia asioita, joita mä pidän edelleen oikeina, jotka tehtiin niin kuin tarpeesta lähtien, eikä niinkään, että tämä oli suunniteltu. Me oltiin sovittu ja puhuttu se selväksi, että kun tämä on tämmöinen hieman epäsovinnainen lähtö, jossa meillä ei ole niitä pyyntöjä ja Kansallinen Punainen Risti ei ehdi millään terveysministeriön kanssa järjestellä näitä toimilupia ammattilaisille, niin siitä sitten erikseen sanottiin, että nyt tällä reissulla ei lääkintähommia hoidella. Että käytetään sitä tietoa hyväksi, mutta ei ruveta tekemään hoitotoimia. Yhtenä yönä sitten Suomen aikaa, niin Heinäsmäen Terhi, joka oli yksi näistä lääkintäjohtajista meillä siellä, Terhi soittaa ja sanoo, että eikin pitäisi nyt leikata, että täällä on henki pelastettava, pitäisi leikata. Ja mä sitten sanoin siitä, että tämä on juuri se asia, josta on ollut puhe, että se ei ole oikein ja että Ekivaarantaa sillä oman
asemansa ja ammattinsa. Ja niinpä sitten Erkki tuli puhelimeen ja hieman pohjalaisella aksentilla antoi mun ymmärtää, mitä hän ajattelee mun arviointikyvystäni ja sanoi, että se on, että se leikkaus on tehtävä, että kyse on tämmöisen suomalaisen nuoren potilaan hengestä. Jos sitä leikkausta ei tehdä, niin mä kuolee varmasti. Ja niin me sitten todettiin, että tehdään ihmeessä se leikkaus. Ja mä varauduin siihen, että jos tulee sanomisia, niin mä rupean toimimaan sen puolesta, että professori Tukiainen saa jatkaa töitään Suomessa ainakin. Ja leikkaus onnistui oikein hyvin, henki pelastui. Ja myöskin Thaimaan lääkintäviranomaiset tai ne lääkärit, jotka näki, mitä tapahtui, pyysi heti lisää apua. Ei se ollut tosiaan oppikirjojen mukaan, mutta sillä pelastettiin ihmishenkiä. Kyseessä oli hätätila ja käytettiin siinä enemmän järkeä kuin pykäliä. Niitä oli muitakin tällaisia, joita tehtiin niin kuin improvisoiden ja niin kuin pitäen mielessä se, että nyt pitää auttaa ihmisiä ja koitetaan tehdä se niin, että ei synny vahinkoa. Ja niin ne minusta menikin. Kotimaan toiminnassa taas näitä varoja käytettiin tähän niin kuin katastrofista kärsineiden ihmisten lähinnä psykososiaaliseen tukeen ja tämmöisiin ryhmätapaamisiin, jolla saatiin vertaistukea. Yhdessä seurakuntien kanssa oltiin heti siellä lentokentällä vastaanottamassa ja meidän vapaaehtoiset toimi Rajan ja Finavian, Finnairin henkilökunnan kanssa siellä heidän ohjauksessaan, mutta heidän tukenaan. Ja me jaettiin vaatteita tulijoille ja meillä oli siellä niin kuin tämmöistä psykososiaalista toimintaa. Ja sitten kun nähtiin se jälleenrakennuksen tarve ja sitä apua oli kerätty ympäri maailmaa paljon, niin sitten alkoi tämmöinen oikeinkin hyvä koordinaatio siitä, että pyritään niillä eri tuhoalueilla auttamaan sitten paikallisia ihmisiä ja jälleenrakentamaan niitä alueita. Me painotettiin Sri Lankaa siksi, että Indonesia oli sellainen, jonne lähes kaikki muut maat meni niin, että sinne tuli todella paljon apua. Terveydenhuoltoa Thaimaassa. Siellä pantiin kuntoon näitä sairaaloita tai niiden sairaankuljetusta ja pantiin tämmöisiä terveysasemia kuntoon. Veripalvelua kehitettiin siellä. Ja Sri Lankassa me pantiin useita sairaaloita, terveysasemia kuntoon. Ja sitten tehtiin siellä tosi paljon asuntoja niille alueille, joissa tuhot oli ollut suuria. Sillä rahalla on ollut totta kai merkitystä, että me on pystytty kaikki se terveydenhuollon ja asumisen korjaaminen niin kuin tekemään, mutta tärkeämpää vielä on ollut niin kuin Suomen Punaisen Ristin näkökulmasta se asenne. Ihmisillä oli yhteisvastuu siitä, että nyt autetaan. Oli todellinen yhdessä tekemisen meininki. Me saatiin paljon aloitteita, neuvoja, ohjeita, joita on voitu käyttää sitten hyväksi niin silloin kuin myöhemminkin. Ja se on sellainen, josta mun mielestä niin meidän pitää olla ihan aidosti oikeasti kiitollisia. Ja niin kuin se oli monia, oli vanhoja, oli ihan lapsia, jotka oli silloin yhteyksissä ja jotka halusi auttaa. Ja se oli oikeasti kantava voima. Se, että suomalaiset teki sen niin yhdessä.